pääsi Seatin kyytti. Mä otin nyt kerrankin saatana. Ottakaapa ko. Perkele. Tämä on semmonen auto tällä, että tää pitää kesälläkin roikassa. Se on niin virje, se saattaa karata. Perkele, se on pitää olla kiinni. Ja talvella joutuu sitten aina mennä ikkunasta sisään. Eihän vittu, nää saranat kuuluu muuta pöliä. Oi helvetti, osaanko nää perruuttaa ennen? Mihin me tultiin sana? Ei jumalaa. Katsoppa, kun tässä pääsee eteenpäin. Ekaa kertaa pääsin tämän romun kyytiin. Vittu, se ei ole tähän tuommoisia sivistymättömiä oikein oteta perkeleellä. Vähän viksumpia. Siinä on kuule istunut niin monta, kuule paljon korkeampi virkamiestä kuin sinä oot. Eikä se tarvitse... Tämä on ollut näitä sun puppelikaveri. Eikä se tarvitse kuule korkealla ollakaan, niin se on korkeampi virkamies kuin sinä oot. Puppelipokeista. Sinähän se yrität tähän pääsin. Katsoppa nyt saatana sinne. Katsoppa, kun velikkukin pelaa saatana. Vittu, kurvissakin katon yli 60 huitastuussa. Mentiin kahdella rattailla, että pölisi helppiin. Tää renkkaa tai jotenkin säästää näissä, kun saatana tällä huonolla... Mä möin sulle hyvät renkat. Niin, hänä möisit saatana. Eikä mä möinkin jo. Joo, sulla... alumiinirenka möi saantini mulle talavirenkaat saatana. Vielä ei tehnyt hevon vittu, vaikka ei vitin varastossa eteen mitään. Minä möin alumiinivanteissa. Alumiinivanteet. Sitten... Tiedätkö, mistä taas tämä juontaa tämä homma, miksi pitää olla huonolla renkalla ajaa ja muuta? No näet on alkanut oppii saatana. Niin, sinä ajat huonolla renkalla, kun maksat niin huonolla palakka, niin mitä ajaa niillä lissulla saatana, kun ei pysty. Se taas päätyttiin samaan asiaan. Ei saatana, ei. Vittu, ja nyt kyllä syön niin iso rähmäpulle, jos en syökkään, niin mä otan kumminkin monta ja paan roskia ja maksat ne kyllä. Ottakai.